No niin, nyt on saavuttu Berliiniin ajassa 17 tuntia 55 minuuttia, eli etuajassa 15 minuuttia vai 20 minuuttia. What a fucking ride. Geil. Fuck yeah, hyvä fiilis. Ei se ollutkaan 19 tuntia, mä muistin väärin tai mä luin väärin. Tai mun mielestä siinä kyllä itse asiassa luki 19. Ehkä se oli etuajassa, no. Ja sama. Aika pitkä oli show. Mä oon tänään tämmöisessä kapselihotellissa. Aika siistiä. Ja mä luulin, että mä pääsen sinne aamulla jo. Mä mun mielestä vähän niinku sovin ehkä, että mä pääsen sinne. Mä menin sinne äsken. Eihän mä sinne mitäkään päässyt. Eli mä kävin jostain Lidlistä jotain tommoista, mitä syötiin 17-vuotiaana, kun oltiin interreilaamassa tai Eines paskaa ja energiajuomaa. Mut ei tässä muuten pysy enää tolpillaan. Kofeiini vaan. Reseptionissa oli semmonen, tai vastaanotossa oli semmonen vanhahko mies, joka, siis tää ei niinku mikään vitsi niinku kontentin takia, mut kun se kuuli, että mä oon Suomesta, mun mielestä siis heilas mulle. Siis en mä nyt näytä, mut siis se niinku nosti käden silleen. No, vähintäänkin suomalaisittain pystyy. Ja otti mua hartioista kiinni ja sanoi, että sanoi vaan jaa. Mä olen Jaakko Suomesta, moro. Ja tästä ollaan, tästä lähtee. En ole vähän aikaa ollut Berliinissä. Tuli jotenkin hyvä viba nyt, jotenkin tosi hyvä viba. Mä oon kyllä aika väsynyt myös, mutta mä veikkaan, että siellä ei nyt tähän hyvää vibaa mitenkään sieltä. Että meininki on jees. Mä menen tonne jonnekin pyöriin nyt vaan 6 tunniksi.